Sara siskon. Ei se haittaa, mutta miksi sinä huudat Sirua ja juoksit ympäri metsää? Siru katosi yhtäkkiä kun kävelimme. Ehkä se vaan niinku käveli jonnekin piiloon. No mä huusin sitä eikä se tullut. Ehkä sun pitää mennä etsiä sitä. Niin kai. No, mä lähden nytten kotiin syömään ruokaa. Pitäisikö sunkin tulla? Mä etin hetken aikaa vielä Sirua. No, etit? No vaikka... Ootas, äiti soittaa. Joo, äiti sanoi, että sun pitää tulla 2 minuutin päästä lähteä täältä metsästä ja tulla syömään. Okei. Moi. Mä menen nyt. Moi. Sielu! Oot sä siellä? Mun pitää käydä missä Siru? Ei sitä varmaan täältä löydy. No, parasta kai mennä kotiin. Saimme toisen. Pidä häntä. Pirun oksat. Noin. Jätetään heidät sinne. Mut Pomo, miksi me kerrotaan vain yhtä sukua? Sillä tuo suku on, koska Rikkain? Niin. Ja sitten... Entä ne puput? Nehän ovat myös tosi rikkaita. Niin, me varastamme heidät seuraavaksi. Ensin heidän suku, vai? Ensin tämä suku kokonaan. Ja sitten vasta Okei, pupu. mutta mä en tajua, miksi me vieläkään nyt tehdään tätä. Että me saamme heidän rahansa. Sen takia sinä olet käynyt heidän kodissa vakoilemassa. Niin, tietysti. Joo. Enhän mä joudu pupujen taloon vakoilemaan. Oi. Joudus pupujen taloon vakoilemaan seuraavaksi. Kyllä. Minä lähden tukikohtaan. Joo, me vaan. Vihdoin kotona. Oho, kaulahuivi jäi kotiin. No jaa. Moi, sisko. Kävitkö pesee kädet? Ai niin, hups. Hupsis. Meinasin lähteä vähän huoneeseen. Näin. Kävin pesee kädet. Tai siis oikeastaan käpelättää sut niitä. Joo, sä oot ollut liikaa. Sä oot lukenut ihmisten uutisia varmaan siellä kadulla. Joo, kävin nappaamassa. Ihan sama. Oi joo, hyvä. Joo. Oi, kyllä, tietenkin. Vautsi. Puhelin tippuu ihan sikon monta kertaa. No kohta sulla on rikki puhelin.
tää syöt. Nämä syön. Näin. Kaadetaan vähän lisää maitoa. Noin. Joo. Au. Mäkin kaadan vähän lisää. Älä oo pöydällä. Joo. Katos näistä pitää. Onko parempi? Mä menen mun huoneeseen. Ovea vähän enemmän kiinni. Eka haluan meikata ulohduksen. Tai oikeastaan katsella vähän. Miksi? Miksi just sirun piti kadota? Miksi ei vaikka... Niin. Miksi ei kukaan olisi voinut? Joku joka nappasi, miksi ei olisi voinut kadota? Oi sielu. No, muutenkin pitää. Voi ei! Voi ei! Kiva. Ton takia just mun piti vahtia sua. Ton takia just mä en ois halunnut vahtia sua. No sori, mä liukastuin ikkunalta. Siis ikkunalaudalta varmaan. No just sieltä. Ihan sama kuitenkin. No, ihan sama. Sulla ois voinut käydä jotain. No, mä vaan surin sirua ja... Muuten, miten sä pääsit hyppäämään? Äitiysin huoneessa on kultapokaali. Ai niin, joo, se hyppii. Joo, sä oot myös hyvä mäkihyppäjä vai? Joo, mutta en halua olla enää hirveitä aikoja. Miksi? Ei kuulu sulle. Voisit antaa rauhan. Mä twiittavan. Ja juon maitoa. Pistä ovi kiinni. Ei noin. Noin. Voi minua. Kaatuinen ja kömpelöin koko aikaa. Haluaako enää siru nähdä edes minua? No. Ai niin, lasi jäi pöytään. Oikeastaan muki. Ai muki jäi pöytään. Pistäänkö mä maidon jääkaappiin? Toi oli varmaan
Ai kun nää on niin... Tai just se maitohylly. Mene omaan huoneeseen nyt. Okei. Näin saa tehdä miten. Onpa tylsää oikein. Mihin Siruan voi vaan noin kadota? Ei sillä on tokko olla syy. Jatkuu ensi jaksossa.